Terve! Mä oon Karjalaisen Antti Kuopiosta. Jos sinä haluat juhlisi hauskuutta, ota minut keikalle, sillä minä voin tuoda sinulle seuraavia hahmoja mukanani, kuten Terve! Nimittäin Jope Ruodonsuudessa. Oikein hyvää päivää. Jos haluat nimittäin juhlis hauskuutta, niin otapa minut keikalle. Ei oo. Ota meikäläisen. Se on pallolti. Pois minut nyt melkein. Teikko hinnallaan kauan. Tai sitten, et maailmantähden vyötäröfarkut pää ylöspäin, näkyykö? Saat multa iskurepliikit, sloganit, mitä sä voit sanoa tuleville eksille. Hei, taas sitten sä haluat, että mä soitan skepaa sun parteissa, niin soittele mulle. Yeah! Eli jos sä haluat nää edellä mainitut hahmot ja lisää muitakin meille tuttuja, soittele!